Yliis! Oikein hyvää päivää vaan kaikille. Mä en tiiä, pistää vielä kameraa ylöspäin, paremmin kuva. Niin. Tämän päivän aiheena on sukkaasta tuota punaista maalia, tuo Indikan maalia. Tähän moottoritilaan, mutta ennen sitä maalataan nuo etuvanteet. Eilen tuossa vähän koemaalasin näitä ja aika vähäisen mä tähän maalia laitoin. Tässä on tasainen, mutta täällä ei, koska minä niin vähäisen laitoin maalia tuohon noin. Tässä tuli hyvä, paitsi että täältä olisi joutunut vähän pakkeloon ja niin kahtoo, kun tässä on tämmösiä mitä ne onkaan näitä siellä monttuja, ryppyjä, niin tässä olisi joutunut pakkeloja, mutta kun tuo ei tuu minnekään näkyisälle, niin se ei tarvi olla mikään esittelykampas. Arvikaan vissyloppu pitäisi juua jotain ettei aivan äänikähistys silmissä, mutta joo. Mä tosta. Tuosta nostellaan tänne sivumalle tuoja nuo etuvanteet maalata valkoa. Sillä, että kun minä maalaan, niin täällä on ovet auki, tai niin tuo toinen ovi. Sitten kun saa maalattua, niin minä pistän ovet kiinni, ettei tule mitään pölyä tai muuta, mikä pitää valtintaa. Tuo pistää cameraa vähän taaksepäin. Näkyy kaikki toilaan. Tuo lava meidän pitää siirtää tuonne traktorivierestä. Traktorivierestä pois, ettei siitä tuu valaa perään, vaikka ei siinä ole vielä mitään sutkastukkaan. Sutkastuu. No. Katsotaan sitten, kun minä olen keksinyt näiden suojaamiseen jotain järkevää. Nyt on tämä rengas suojattu niin sanotulla rengaspastalla, eli tämmöisellä aineella. Tää laitetaan ne vanteeseen, ne laitetaan rengaspanteelle. Eli demonstroijien, niin kun vanne laitetaan renkaaseen, niin vanteelle tuohon pyöräytetään rengaspastaa. Tai sitten laitetaan tuohon, no ei sitä kyllä renkaaseen. Tämähän nähtiin paperilla pyyhkimällä pohjassa sitten pesussa, niin nähtiin siihen sukkauttaa se maaliko. Niin tarvitsisi sillä
ovi suojata, mutta tätä rengas vastaa laittaa. Tää on halapaa ja riittosaa. Tällä näin sutkaa se. Sillä on vielä paperilla pyhdystä vanteella tää. Voisi mä laitan tätä aika suruukki tänne vaan näin sutkaa se, niin varmaan moni huo. Nemmo juttu, että on se maali se on, että mä pöytään niin pommin jäljiltä. Täällä on kaiken maailman näitä projekteja laitettu, eli tuota Natikka projektissa kaikkea laitettu. Ja nyt tehdään Artu Erikoinen maaliseos. Otetaan tuosta valakoosta. Otiskohan tänne laittaa? Mä sen verran kuivu. Jää suoraan tuonne ruisku. Mä oon ottanut eilen tästä vähän huolellisemmin. Tämä minä olen puhdistanut suurin piirtein miten suuri. Valakone pitäisi aina maalata ennen, kun se on semmoista, että se oli ranttua sinne puoleen asti. Siihen jotain muuta maalia sekoittua. Hieno. Ameisellä kyllä mä vielä sitä sekoitetaan. Irtomaali tuonne tipahtaa ja pidetään tässä roskikseen tuota meisseliä ja sitten ette kyllä näe, mutta otetaan tästä sitten vielä paperia ja pyyhitään tuo meisseli. Noin, suhkot puhas tuli. Saa kyllä Bracklerillä sen kaiken esittää. Ui! Kaiken Bracklerillä, mutta nyt ei ole tarvista. Sitten tuota niin on niin, että tätä. Yritän roiskulla maalata kaiken mahdollisen, mutta se ei aivan 100-prosenttisesti ole mahdollista. Tässä on paineet säädetty justiin tämän ruisku paineisiin. Ei ole liikaa painetta tässä maalatessa. Tämä on puukerran muovia. Tämä meni hienosti. Sitten haetaan vasarainen. Otetaan tuon kans kiinni. Mä voitan sinä roskiksen päälle siihen. Pysy siinä. No. Nyt on se siinä ja otetaan sitä loimenninta. Haimenninta. Tässä on kyllä varmaan naamari päässä niitä seoksia tehdessä. Laitetaan nyt jonkun mieleksi. Laitetaan jonkun mieleksi, niin ei tuu mielensä pahoittaa. Ja ottaa varmaan handspray. Tää kans taskuu, että oli maalinpeitossa. Ja sitten tuossa on tää punaista ja mustaa indikomaalia. Tässä on tää laimenninta. Automallarien mielestä, myös tutun mielestä 10% laimennus on liikaa, mutta ihan tämmönen. Ja varmaan maaliin nähden ihan hyvä, sehän näkee vaan kokeilemalla. Huomenni noin suunnilleen kiinni, näistä tarvii kohta uudestaan, sillä ei ole niin väliä. Ja sitten, mutta kun sun thank you.
seinät maalattu toiselta puolelta. Ja tuota pitää ottaa ne kuivaa. Pikkusen, että kattoakin tuossa ruiskasin, niin nähdään sitten, kun ne on kuivunut ja näin. Kahtoo nyt, tuleeko niistä mitään. Okei, on kuivanut. Hyvä pinta tähän ihan tullut. Nyt on tosiaan eturenkaisiin toinen kerros maalia sutkaastu. Tuli ainakin nyt näillä näkymin hyvä, tässä on maalipinta. Se kahtoo vielä illalla, jos joutuu sitten
kun se on oikein kunnolla koivannut ne tuota uudesta sutkaasta, mutta näillä näkymin ei tarvitse. Tänne ruiskuun jäi vähän sen valokousta maaliin. Niin niin, minä uskon, että minä tuon yhden renkaan siirrän tästä lattialle. Otetaan tämä loppu. Tämä on siis perus kiiltävä valakonen, mutta Indikan tuo väri sille internationaalisemaan saa. Niin joo, tuo tietysti kompuran pistää seitsemässä, jos seinässä kiinni. Moottoritilanne, se niin sanottu päämaali, paamääli, tuosta noin. Peräpäätä mä en oo sillä suojannu, niin maalataan vaan tuo moottoritila. Se kahtoo, jos illalla maalais tuota konepeltiä ja muita näitä. Sais nuo pellit lyödä tässä joskus takaasti. No, mutta tuo se koutettu. Se vasara. Paja vasara. No sotkusta hommulla tää monomi. Tästä tän projektin jälkeen tää halli vielä siivota. Se projekti aikana vaan se. Pääsy räjähtämään. Tää kaikki osaa tulla. Artisti ympäri huuhkollinen. Tämähän pääsi just ihan muutama. Sitten tämä on laimenninta. Tässä on makiassa. Varmasti pitäisi seot pistää mieleen, mutta... Seot pitäisi pistää mieleen, mutta... Niin, tähänkin asti summalogiikassa nämä tehdään. Kyllä ei nyt muutama hassu satsi.
sekoitan tämän sen aikana. Kamera. Antaa se siinä kuivaa ja tehdään kohta taas jotain lisää. Lisää tähän näin, niinku maalauksia.
tässä olisi tosiaan jokunen tunti taas vierähtänyt tuota niin menemään. Ja konepelti on nyt maalattu nurjalta puolelta. Ja toisen kerran tästä ulkopuolelta, ja minun mielestä se nyt on hyvä. Kunhan se kuivaa, niin siitä tulee sama sävy. Sitten maalasin tämän, tota niin, mikä tulee keskelle tuota konepeltiä, tuota aukkoa, niin tämän pellin. Ja sitten tuo, mikä tulee tuonne maskiin, niin... Kamerateline tuohon hallioveen, niin... Tuo, mikä tulee tuonne keulamaskiin, niin... Tuon penen levy maalasin toiselta puolelta, ja tuon keulamaskin nyt maalaa. Ja sitten minä olen ruiskassut tämän toisen kerroksen tänne moottoritilaan. Tämä maalia. Minä odotan, että niin onhan se jo nytkin todellakin kuivaa, mutta tuota, pikkusen vasta myöhemmin tänään niin sutkasin tuohon moottoritilaan. Mutta maalataan tuo maski vielä punaisella ja lopetellaan video. Tai no, no. Ei, kyllä me jatketaan vielä tästä huomenna sitten. Maltaan nämä ala, tai nuo pienet alasivupellit ja nämä toiset alasivupellit valkoisella ja painoteline sitten punaisella. Voitais sukkaista nyt jo. Ja tuo valurautanen, tuota, mihin tulee painoteline kiinni, niin sekin voitais tuota sutkasta punaisella ja näin, niin saataisiin sitten ruveta tässä lähipäivinä, kunhan on tuo pakosarja ja tuo pakoputke niin sanottu jalusta, niin tuota maalattu, niin ruveta tätä etupäätä kasaamaan. Tietenkin maalaan nuo mustalla noita kopin kohtia tuosta. Niin sitä ja yksi litran purkki on melkein tyhjä, on pikkuinen liru pohjalla sieltä ja nää hyvin saanut, niin avasin tuossa. Tai en ole kyllä vielä avannut, mutta avataan. Yksi purkki lisää. Näitä on vielä tämän jälkeen yksi. Ja nämä riittää hyvinkin ja varmasti saattaa vähän jää ehkä ylikin. Minne ikinä minä ne on tunkenut. Jossain täällä, täällähän jossain. Ei perkele se. Kukaan ne on vihdy. Mä oon liian lähellä. No olokaa, missä on. Tää tässä aivan lähellä varmasti. Mutta niin ennen avataan tämä ja tehdään taas yksi uusi maalisäys. Eli nyt on maalattu lähestulukoon koko moottoritila. Sillä joutuu pikkusen vielä paikka valta jotain kohtia, mitkä ei ole oikein hyvin tullut. Sinne ei enää mene paljon aikaa, mutta minä en kuvaa muuta kuin se ensimmäinen maalikerroksen, missä niin selvästi näkyy ne värien erot, niin vaan videolla, kun se on kolmekin kerros joutuu sutkasta, niin sinne enää ero oikeastaan näe niinku kameralla. Mä en näe mitään sitten intoa kuvata, kun kukaan jaksas kahtoa. Se on muutenkin niin paljon maalaamista, että tässä videolle riittää aivan tarpeeksi. Mä sitä paperia taas, että ykköstään tämä meisseli, niin tuota puhtaiseksi. Onneksi tuo oli kiinni, että jos käynyt Exodus Rusto X. Tehdään nyt tuommoinen seos. Mä seostan ne vaikka valaimiksi. Saa sitten pultata kiinni. Ai! Menihän nyt. No.
Meikin vielä patka tähän tuli. Seipiä hyvin. Joo, paremmin jengoin. Tämä on tämmönen korro, se on tämmönen muovinen ja sisustapaskakin. Eikö saatana työmaa saa se pysyä. No nyt nuijitaan tuo. Ja sittenkin tämä. Vielä maalasin tuon lorautamatiikan, mihin tulee painotelin kiinni, niin sen ja mä ois muuten oikeastaan maalattu kaikki niinku tälle erää niinku tuosta hytistä eteenpäin, niin kaikki punaisella ja näin. Mutta tässä vielä huomenna, kun tuo kuivaa, niin tuo painotelin kääntää toisinpäin ja se mä otan sieltä alta ja samatin tämä, että minä käyn nyt nuo viimeiset kevätsadon paalit nostelemassa. Lopetan tältä päivää. Tähän pisti sinne tänne vähän parkkimismaalia. Tää huomenna kahtoa, että pitääkö mitään sillä ei maalata tästä enää. Mutta hyvinhän tässä ollaan nyt edistytty tänään. Ennen kuin käyn tätä paaleja nostelemaan, niin minä käyn pesemässä tuon rengaspasta yhdestä vanteesta kokeeksi pois. Tältä päivää lopetellaan ja huomenna jatketaan taas projektin merkissä. No niin, nyt jos uusi päivä uudet kujet ja nyt maalataan nämä
sivupeltisydeemit ja sen jälkeen sitten tuota, jos jää vielä valkoista maalia, niin vähän se kattoo sutkaastaan. Mutta sitten lopetellaan tää video tähän. Minä vähän moottoritilla on viimeisen kerroksen maalia. Samaten kuin keulamaskiin konepeltiä tuohon konepelin keskellä olevaan luukkuun. Painotelineen vähän toiselta puolelta punaisilla. Ja varmaan toisen kertaan vielä tältäkin puolelta ja semmoiset tuo valurauta mytikään. Eiköhän aleta sutkimaan näitä, että saa tää video lopetukseen. Ja sen takia siis en kuvaa niinku noista toisesta tai kolmansista maalikerroksista videoa, koska olisi liian tylsää. Ja katsojille, koska siinä ei oikeastaan maalipinta muuta kuin ihan tarkastikko kahtoon joku pienet kohdat. Ja tästä minä käyn sitten pesen sen rengaspastan pois. Siinä ei ole mitään ihmeellistä vesille, että kun se puhauttaa, niin tulee tuommoinen rengas siitä sitten myös, tai vanne. Nyt kastetaan tämä ja opetellaan tämä video tehdä. Seuraavassa videossa sitten näette, minkälainen maalipinta on tullut noihin moottoritilaan ja näihin. Ja ehkä mahdollisesti laitetaan jo peltejä paikalle ja sitten ruvetaan tuo peräpää. Nyt odotellaan, että se kuivuu ja saa maalattua se toinen puoli. Siinä aikana minä käyn tuosta renkaasta sen rengaspastan pesemässä pois. Tosiaan minä olen maalannut nuo sivupellit, onko se kahteen kertaan, niin sieltä täältä kolmanteenkin kertaan. Ja tuota. Nyt sitten maalataan ne toiselta puolelta. Toiselle puolelle riittää yksi hyvä kerros, koska se ei tule näkyiselle, mutta kumminkin sillä olisi hyvä olla maalia. Niin. Otetaan tää ruisku ja ruiskasta, että kun nämä on ruiskastu, niin nää rupeaa noita peltejä sun muita keulamaskia maalaamaan kahteen kertaan tai jopa kolmanteen kertaan, koska mä niin ohuina kerroksina olen vetänyt, että tuota näin, ja siitä en kuvaa, niin kuin on tässä videolla sanonut joku sen kerran jo, että kun siinä ei teille katsojille oikein muutu mitään, ihmissilmää muuttuu, niin. Siinä on sitten mitään järkeä kuvata. Sutkastaan nämä. Thank you.
No niin, eli nyt maalattiin tätä kattoa näillä valkoisen jäämämaaleilla. Mä rupean näitä osia maalaamaan toiseen tai kolmanteen kertaa osaa, niin sitä en nyt jaksa kuvailla. Niin kuin tässä sanonut, jos selitykset 10 miljoonaa kertaa. Ja nähdään sitten, kun tehdään taas jotain edistyksellistä niin sanotusti. No joo, tämä video olisi tässä. Tässä videossa saatiin näitä peltejä ja sun muita härpäkkeitä maalattua. Niitä mä tässä illalla vielä maalailen enemmän vielä lisää. Ja kohtia, mitkä on vähän sillä ei minun mielestä niin vielä hyviä. Seuraavassa videossa luultavasti laitetaan tähän renkaat paikalleen. Ainakin revitään noita tarroja. Ruvetaan varmaan sommittelemaan ne keulatelineet ja peltejä sun muita paikalleen. Ja pakosarjahiota ja laitetaan siihen se kuumakestospray. Ja sitten ruvetaan ottamaan varmaan, tai en tiedä onko samassa videossa mitä kumminkin, niin tässä lähiaikoina otetaan tää takarenkaat irti ja ruvetaan lokasuun ja hiomaan pohjamaalaamaan, koppia hiomaan ja pohjamaalaamaan ja perään onneksi hiottu ja pohjamaalattu, mutta nämä bronkantaukset ja lokasuja-aluset ja nämä niin olisi sitten vielä seuraavaksi työvuorossa. Tähän loppuu vielä tämmönen pikkuinen katsaus, että tämmönen tästä tuli. Ai niin, nuo pyörän pultit pohjamaalasi. Tää niihin laittaa olla punainen maali tossa illalla. Niin. Ja vielä varmaan senkin jälkeen, kun ne ruuvataan kiinni, niin täällä on maalipensselin kanssa on supasta, että tulee hienoa. Hienoa. Näistä ihan komia tuli. Ei valittamista. Joo, eli semmoista tarjolla ensi videossa, mitä tuossa äsken sanoin. Niin joo, ja saatiin ihan me nuokin valkoisella maalattua. Ja noissa Deutsin painoissa, niin alun perin mustat, niistä tulee nyt punaiset. Koska ne oli minun mielestä aivan hienot noin. Samaten kuin tuossa Deutsin painotelineistä. Mutta joo, kiitos kaikille, kun kohtaatte tämän video. Muistakohan tätä kanavaa, laittakaa sen kellon päälle. Te saatte ilmoitukset uusista videoista. Niin. Ja kiitos eräälle herralle nimeltä, sanotaan sitä XX. Joka linkkailee tuonne kaiken maailman vanhat traktorit ryhmiin ja internationaalipalstoille tästä projektista tietää ketkä siellä on, niin iso kiitos hänelle, kun linkkailee näitä. Ja pökkulys, jos piditte, ja pökkulas, jos ette pitäneet, ja kommentteja kommentoitavaa, ja jakakaas kaverille, ja näin. Se olisi moro.